Maailma ei ole mitatun historiansa aikana kokenut näin kuumaa ajanjaksoa. Viimeistään nyt on toimittava ilmastonmuutosta vastaan. Kynällä on aina muutettu maailmaa. Siksi lahjoitimme kansanedustajille sekä kansainvälisille päättäjille ilmastokynän, jonka muste on valmistettu hiilidioksidista. Se muistuttaa tehdyistä lupauksista ja kannustaa allekirjoittamaan ilmastonmuutosta hidastavia päätöksiä. Sen avulla päättäjät voivat kirjoittaa historiaa ja tulevaisuutta.